Hitas kaikki, mä oon Pakpa ja jäljätkys vähän happy room ja nämä lopetukset ja mä en oikein tiedä, voitais koittaa tehdä, mä en oo varmaan, onks mä tehnyt plasmatilililililyyllä lopetusta, mutta koitetaan tehdä plasmatilityy-lopetus, eli me tarvitaan se plasmakaan, sit joku tonnut silleen, että hei sä toteut tää surikania, no mä teen sen kyllä ajallaan, no worries. Ja sitten lopuksi tää nyt tulee näitä uskollisia jääaseita, joiden tehtävänä on tehdä se loppu damage. Ja let's try it! Eli kokeillaan nytten, okei, eli noita jääaseita ehkä saa olla jopa vähemmän. Nyt menee kyllä niin sekavasti, että mä en... No niin, mä sain sen springalityn, mut kun mä en halua springalityä, mä sain uuden hattu. Oliko se Naruto hattu? Et sinä, stupido. Oliko se Naruto hattu? Hetkonen, onks toi... Se näyttää vähän Naruto hatulta. Cool. No sitä ei nyt näy, koska mä oon robotti, mutta no. Okei, nytten ei. Se hyppyri teki tenät niin sanotusti. Okei, nyt tuli plasmakan. Nice. Vaikka ei se nyt niin ihmeellinen ollut. Mä odotin vähän ihmeellisempää, mutta oli se ihan nice. Ja nyt me voitais sitten laittaa näitä surikenejä tää huone täyteen. Niin kuin, et nyt on niin kuin heti perään niiden vuoro, ettei pian kommenteissa jotkut olisi, että ne surikenit on! Eli nämä näin. Mä en tiedä paljonko nää tekee damakea, mä en edes muista onko mä käyttänyt näitä ikinä tässä pelissä. En yhtään ihmettäisi, jos mä en olisi käyttänyt näitä ikinä tässä pelissä, niin kuin, ei musta ikinä tiedä. Kyllä mä oon varmaan. No, it looks good, let's do this. Eli... Okei, eli noi shurikenit on ihan kivoja, mutta niiden damage yksistään on vähän turhan kehnoa. Okei, mä en saa sitä, mä tarvitsen lisää jääaseita. No niin, you can do it. Ei, se pompautti sen tuonne. Voi räkä. Mutta okei, please. Mä en halunnut mitään jäälopetusta, game. Nyt tuli shuriken. Cool. Tää on itseasiassa aika cool. I like it. Hei, mä sain poliisihattu. What? Miksi poliisi? Miksei joku ninjamaski tai vastaava? Se olisi ollut aika cool. No toi menee sitten tohon ja toi menee tohon ja toi tohon. Noin, nyt se ei voi enää tipahtaa siten, ettei se enää liiku mihinkään suuntaan. Come on, älä kiusaa mua, game. Oh my god, toi näyttää kivulta. Ei! Mä en halunnut plasmatilitylylylyä, mä halusin sen piikin. Okei, nyt on vaara. Älkää vaan ampuko! Ei! Springality, ei. Oi, mä sain sen. Yes, tällä kertaa se onnistui. Ja se oli aika disgusting. Oikein niinku sille repisen silleen. Mut okei. I did it. Huhhuh. Se oli vaikea saada. Mä yritin varmaan 10 kertaa. Ja uus. Mä sain... Miten toi liittyy niinku sukeltamiseen? Mä sain snorkkelin. What? Mä en oo varmaan, onks mä tehnyt näillä aseilla tätä lopetusta. Mutta no, olin tai en, niin pian mä oon. No, let's try it. Eli mitä toi punainen niin sanotusti tekee? Tekeekö se niinku mitään? Niin onko se sitten niinku, että se on vaan laaseri, että kun se osuu siihen laaseriin, niin sitten niinku... I don't know, ilmeisesti on joku laaseri. No laittaa siihen laaserille vähän damakea lisää. No niin, mulla on vähän enemmän, niin kuin te näette, näitä jääaseita täällä. Jos vaikka nyt menisi vähän paremmin. Nyt menee paremmin, viimeinen isku pitää vaan saada kaikista muusta paitsi jäästä. Eli näitä on liikaa näitä jääaseita. Nyt sitten se olisi mikä tahansa muu kuin jää. No niin, laaser. Okei, musta tuntuu siltä, että mä olisin tehnyt tän jo. Mut mä sain silti hatun. Ihan varmana mä oon tehnyt tää jo kahdella jaksolla ja nyt vasta mä sain hatun. Okei. Kokeillaan tätä death rayta. Mä en muista yhtään mimmonen masina toi death ray on, mut sen mä tiedän, että se ei oo mikään tälle
meidän nukellemme kiva asia yhtään. Se on nuken pahin painajainen tai silleen. Ei kun niin joo, tää oli tämä. Se puhaltaa sen tohon heti, kun mä saan sen taas siihen. Mun ukkoni meni palasiksi. Voiks mä laittaa näitä enemmän kuin kaksi? Jotain kauheaa täällä. No niin, mä sain sen. Yes! No niin! Aha, tän nimi on Fatality. Okei. Okay. Ihan cool. Omituinen. Omituinen. Mä sain ihana hattu. Mä näytti vähän Balloon Boyn hatulta. Mä en muista, onko mä tehnyt tätä, mutta tää on näillä piikeillä tää lopetus. Mä oon tuolla yhdellä piikillä mun mielestä tehnyt sen, niillä pitkillä piikillä yksittäisillä. Mutta tästä piikistä mä en oo niinkään varma, onko mä tehnyt tätä vai enkö mä oon tehnyt tätä. Okei. Ei! Okei, nyt. Jes, mä sain sen. Mitä? Spikality. Aika. Mä odotin jotain semmoista oikein jättiin neulaa, joka tulee se crunch. Tai niinku se jätti neula, joka tulee silleen crunch-stylella, mutta... Ei sitten väkisin. Ahaa, mä sain uuden kypärän. Näkyisikö toi kypärä tässä mun päässä? Se ei näy. Mä vaihdan mun skinny zombiksi, koska mä haluan, että mun nää jutut näkyy. Joten Naruto, you come back. Ja sitten olisi vuorossa sähkö. Joten me pitää tätä tempurata taas. Mä vahingossa kumitin lattiat, vaikka mun ei olisi tarvinnut kumittaa niitä. Mut nyt pitäisi niinku saada niin paljon damakea aikaa, että toi mun sähkö niinku riittääkin tässä mapissa sen aikaa, kun toi lentelee tuolla. Koska äsken tapahtui se legendaarinen, että mun sähkö, mitä mä tartten, siitä loppui poveri niin sanotusti kesken kaiken leikin. Se viimeisen pitäisi olla nyt se sähkö. Eli mä yritän nyt katsoa, että noi sähköt riittää. Kyllä se näyttää siltä, että ne riittää. Nyt mä sain sähkön. Yeah, I did it. Cool. Toi pääkallo on ihanan näköinen tuo alhaalla. Ei se ole enää ihanan näköinen. Äsken se oli ihanan näköinen. Ja uusi hattu. What was that? Ai, siinä on tommonen hymiö. Näyttää vähän leivältä, missä on hymiö. Nyt se näyttää joltain... Mä en tiedä, miltä se näyttää väärältä. Ja Gravity Guninhan idea on painovoima. Sen nimi on sen takia Gravity Gun. Mutta mä enää muista, miten se toimii tässä pelissä. Mutta pian se selviää, miten se toimii tässä pelissä. Ja meidän pitää saada sen lopetus. Ja niin on se portaalin lopetus. Mitenköhän mä sen toteutan? Oh my god. Ja sitten tätä meidän laatuluokan jääaseita tänne oikein urakalla. Of course. Okei, okay, niin se teki damakea tolla liukumisella. Oho. No, siellä se liukuu todella oudon näköisesti. Mä olisin vaan laittanut tätä lattiallekin. Okei, okay, mähän olisin sanottu varmaan pelkillä gravitykaneillakin. Nyt täyttää pahasti siltä, että jää voitti taas voittoisasti. Noin, voitto sentään. Mä en halunnut jäälopetusta. Ai, mä en halunnut sinua. Okei, nyt mä sain sen. Mä sain sen gravitalityn vihdoin ja viimein. Oh my god. No, siinä ei painovoimaton lopetus. Ja sitten... Oh, ihana. Mä sain ihanan maskin. Kattokaa, miten söpö maski, se on oikeastaan aika pelottava. Ja mitenkäs mä saisin sen portaalilopetuksen? Sitten mä laitan tänne näitä aseita niinku aivan niinku surutta. Tänne keskelle niinku aivan jäätävän, kirjaimellisesti jäätävän määrän. Ja se olisi niinku näin. No kokeillaan aika näin. Et miten tää niinku onnistuisi niinku... Jos meillä olisi pelkkiä jääaseita. No tää näyttää onnistumaan itseasiassa aika hyvin. No mun keskellä olevat jääaseet ei oikein tee mitään. Toi etenee kyllä... Ei se etene enää, okei. Tässä menee jonkun aikaa, jos se vaikka olisi teleportti, jos ei. Hyvällä onnella ei ole jäälopetus. No, koska mä en itse osannut tehdä tätä, niin mä päätin, että mä otan jonkun toisen tekemään tän portaalityn. Eli tällä pitäisi saada portaalilopetus. En tiedä miten, mutta let's see. Eli tän tyypin mukaan toi portaalityy, pitäisi saada näin. No, let's see, onko tämä totta vaiko tarua, koska musta tuntuu siltä, että mä en ole saamassa tuota
portaalilopetusta tällä. Okei, niin siis näinkö hitaasti mun pitäisi saada se? Vai onko se silleen, että sen pitää aina osua johonkin? Nyt se jäi tohon jumiin. Voi juku. No, mä nyt luotan, että tää tekijä tietää mitä tekee. Tää ei oo mikään vitsi, että se oikeesti saa sen tällä. No niin, please. Onkohan se tekijäkin odottanut silleen, please, et jäänyt jumiin. Oh my god, jos sä et jumiin, niin saat tuota kunnia sinä päätön kakiainen. No niin, imeydy jo sinne teleporttiin ja mä tarvitsen vielä tosi paljon levua. Tai siis tuota pisteitä. Tässä menee jonkun aikaa. Ja nyt se näyttää ihan hyvältä. Ihan siedettävältä, jos mä vaikka saisin nyt sen niin kuin sen. Niin kuin sen. Sen portaali. Come on. Se on noin lähellä. Minkä mä sain? Mä sain portaalin. Oi, kattokaa, siellä on portaali, se kuutio. Aika cool, mut mä ootin jotain, että olis tyyli vaikka tullut niitä portaalin rinkuloita, ja sit sieltä olisi mennyt joku läpi tai jotain. Siis mikä tää on? Miten tulinen lattia liittyy portaaliin millään muotoa? Mut okei, siinä oli portaality, siinä oli fatality, maxality, shuriken, plasmality, sähkö, mikäliä ja... Sitten meillä on vielä jotakin jäljellä, koska niitä aseitakin on vielä, joten näitä on vielä ainakin yksi jaksollinen tulossa, joten toivottavasti tykkäsitte. Toivottavasti ne on yhtä vaikea tehdä kuin tää portaalit, että mä joudun lataamaan jonkun toisen mapin, koska en itse saanut sitä tehtyä, hypsiis. Mutta niin, jos toivottavasti tykkäsitte, muistakaa Matematiin, jos te uskon avalla, muistakaa painaa tilausnappulaa, klikata nimerkkiin, se on 1500 plus pelivideota, ja tältä erää se olisi moikka! Room.